Se oli ihan vitu sekaava keissi, se pompula-keissi siellä Islannissa. Oli, että mitä vittua. Mä ajattelin, että ne poliisit tulee siihen sen takia, kun mä juon kaljaa. Ja mä olin sitä, että mitä vittua, kun ne sanoi, että mä mukaan jotain kullia näyttöä. Että mä olin, että ei en vitussa oo, kun sättiukot vaan mä oon trollipuheluta tehnyt. Se ei mulla ainakaan sellaisesta mitään muistikuvia ole, että olisin näyttänyt. Ja ensin siinä oli ne 2 poliisit ja se tuli semmonen Maija ja ne oli, että mun tuli niinku sairaalaan. Sitten sanoin, että ok ja taika oli, että se tulee sinne sairaalle ja sitten me vietiin sinne ja sitten mä puolisin siellä se 4 promille. Sitten me vietiin sinne putkaan. Ja Norjan putka on semmonen, että siellä on pelkkä patja ja sitten pytty. Siinä ei oo edes seinässä sitä vesihanasysteemiä, mikä Suomen putkissa on, ja ei ollut vessapaperia eikä mitään. Ja oli siellä pari päivää ja sitten siinä yhdessä vaiheessa kävi poliisi sanomassa, että joo, sun pitää käydä nyt vielä siellä sairaalassa, koska heitä huolettaa se, että mä olin puhaltanut 4 promille. Ja mä sanoin, että se on normaalia puhaltaa 4 promille suomalaiselle miehelle. No sitten me käytiin siellä sairaalassa ja multa otettiin niinku nuo vitals. Ne teki niinku tietyt jutut, verenpaine, sormesta sen tietyn jutun ja korvasta niinku tietyn jutun ja ne oli kaikki ok. Ja sitten mä puhuin sen lääkärin kanssa, se oli semmonen yli 2-metrinen hujooppi ja sitten se oli vaan, että me on meidän osalta kaikki ok. Ja sitten ne poliisit oli siinä, että ne vaan siinä hupatti jotta ja sitten joo, mulla on tikkettiä sille, että se oli 10 000 kruunua ja sitten että no antakaa mulle se vitun tilinumero, niin mä maksan sen jollakin tappaa ja ne ei antanut mulle sitä tilinumeroa ja sanoi, että ne pitää soittaa sen niinku. Sitten mun piti ottaa joku 2 tuntia siinä poliisiauton takakontissa taas ja sitten ne sanoi, että että ne niinku se menee niinku immigrant-poliisille, koska mä en ole Norjan kansalainen. Niin ne tekee päätöksen karkotuksesta ja tälleen. Ja se oli ihan sekava, ne oli ihan vitun tuupe ja joka toinen pompula sanoi toista ja toinen sanoi toista ja tälleen. Että mä olin sille ihan niinku silleen, että ketä tähän nyt uskoo. Ja no sitten se meni kuitenkin niille immigrant-poliiseille ja sitten mut vietiin takaisin sinne, että samaan putkaan, missä on se patja ja pytty eikä vettä eikä vessapaperia. Ja sitten mä siellä mötkytin krapulahiessä ja en nukkunut ja tuli jotakin vitu harvoja ja kaikkea. Ja sitten seuraavan päivänä ne sanoi, että ne haluaa laittaa mut vankilaan. Ja sitten mut laitettiin sen jälkeen vähän myöhemmin semmoisen parempaan selliin, jossa on semmonen telekkarikin ja hikinen patja, mutta telkkari, josta läkkuu norjalaisia kanavia. Ja sitten se tuli niitä immigrant-poliiseja ja ne sanoi, että no jotakin ne hupautti ja sitten mut vietiin sinne vankilaan ja sitten mä olin siellä pari päivää ja siellä oli kuitenkin pätänne ja aasialaisia niin työntekijöitä ja sitten mä olin siellä vankilassa olin pari päivää ja siinä oli suihku ja vessa ja siinä oli vessapaperia ja ruokaa ja kuitenkin ja siinä kyllä oli telkkari, jossa oli norjalaisia kanaveita ja no siinä ne koko ajan häiriköi mua. Mä halusin vaan katsoa niitä norjalaisia kanavoja rauhassa. Koko ajan tuli ovelle koputteeku, että are you okay? Ja jotakin, että sitten ne tuli pyytämään ulos ja tällä. Ja sitten mä kävin sitten mä suostuin sellaisen vanhan Ossanin kanssa käymään ulkona. Me joku tunti käveltiin siinä ulkona ja juteltiin. Sen kanssa oli mukava jutella se tunti siinä. Ulkona käveltiin tunti vanhan Ossanin kanssa. Se oli ollut töissä siinä vankilassa 36 vuotta. Sen kanssa juteltiin. Ja sitten mä menin takas sinne vankiselliin ja kattelin niitä norjalaisia kanavia ja repeat. Ja sitten poliisit sitten vihdoin sitten seuraavana aamuna ne tuli ja vei mut, niiden piti käsikynkässä taluttaa mua siellä lentokentällä, se kuulemma on semmonen sääntö, että maastakäyttöhenkilöä pitää käsikynkästä kiinni. Sitten me istuttiin lentokoneessa silleen, että mä olin niiden keskellä. Toinen oli mun toisella puolella ja toinen toisella puolella ja mä istuin siinä keskellä sen matkan. Ja
välilasku oli Tukholmassa. Sen jälkeen mentiin Helsinkiin. Lähdettiin Helsingistä koneesta, niin ne Suomen poliisit ei ollut tullut ajoissa vastaan. Meidän piti odottaa siinä, niin kuin siinä sillassa, niin sanotussa sillassa, mikä menee lentokentältä siihen lentokoneessa, niin siinä piti odottaa joku tunti seisoskella siinä, että on tulleet ne Suomen poliisit. Ja sitten ne antoi dokumentit niille ja sen jälkeen mä sain vasta puhelimen ja passin takaisin. Ja sitten mä olin vapaa. Ei onnistu oluen tilaaminen koneessa, kun on poliisikylässä, eikä mä olisi muutenkaan tilannut niitä kiskurihintaisia oluita. Ja sitten mä olin vihdoin vapaa. Mutta se oli kyllä ihan vitun sekava. Mä oletin, että se tulee joku pikkusakko. Ja sitten mä pääsin vapaaksi. Se olisi ollut silleen, jos mä olisin ollut Norjan kansalainen. No, se olisi silti ollut se 10 000 sakko. Että mä veikkaan, että Norjassa on aika paljon pulsuja vankilassa istumassa sitä 10 päivän tuomiota. Ei kellään pulsulla varmaan varaa maksaa sitä tonnia heti kätteen. Mä sanoin, että mä maksankin sen kyllä sitten ajallaan. Taika saa kyllä sen maksaa. Mä annoin niille mun sähköpostin. Ne voi lähettää sen mulle.